Lupaukseni mukaisesti on videopostauksen aika. Ja tällä kertaa ollaan täällä keittiössä. Katsotaan vähän pieniä, mutta tärkeitä yksityiskohtia. En pidä keittiössä kauhean paljon tavaroita esillä, tai sanotaan, että sitä kertyy joka tapauksessa tasolle niin paljon, että en tykkää sitten, että se perussisustus on mitenkään kauhean täysi. Ja ne asiat, jotka meillä oikeasti on tiskipöydällä tai hyllyllä esillä, niin ne on päivittäisessä käytössä. Yrteillä saa keittiön eloa ja vihreyttä. Parhaiten saa menestymään puuvartiset yrtit, kuten rosmariini ja timjami. Sen lisäksi, että yrtit ovat kauniita, ne toimivat apuna ruoanlaitossa ja vaikkapa syksyisten juures- ja liharuokien höystänä. Keittiön valkoinen taso ei anna teetahroja anteeksi, joten siivousvälineet ovat jatkuvasti käsillä. Se, mikä ei lähde puhdistussuihkeella ja mikrokuituliinalla, irtoaa yleensä viimeistään taikasienellä. Menuun suola- ja pippurimyllyn hankin hiljattain, kun kyllästyin siihen, miten edellisten myllyjen pohjasta varisi mausteita pöydälle. Näissä myllyissä jauhettu mauste tulee ulos myllyn yläosasta säätönappulan vierestä. Kaunis minimalistinen ulkonäkö on tietysti plussaa. Miinusta tulee puolestaan siitä, että sormenjäljet erottuvat tosi helposti. Ja viimeisimpänä keittiössä pyörii aina vähintään yksi pyyheliina. Koska meillä ei ole tiskikaappia, kuivaan käsin tiskatut astiat liinalla heti pesun jälkeen. Kommentoida voit täällä blogissa tai YouTubessa, jossa mulla on myös oma kanava, eli liittykää sinne seuraamaan, jos video kiinnostaa enemmänkin.